Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hier wird Riten Freude trunken, himmlische dein Heiligtum. Meine Zauber windet wieder, wie die Mode sprengt. Alle Menschen werden Brüder, wo ein sanfter Flügel weint. Deine Zauber windet wieder. Thank you.
Näin riemullisesti Musiikkitalon yleisö ottaa vastaan Friedrich Schillerin oodin ilolle yleismaailmallisen ja yhä vielä tärkeän sanoman. Radion sinfoniorkesterin konsertti päättyy Nikolas Kolonin johdolla Ludwig van Beethovenin sinfoniaan numero 9. Teoksen finaalissa oli mukana Musiikkitalon kuoro, jonka on valmentanut Mateus Visdalla. Ja Nikolas Kolon käy siellä kuoron edessä kiittämässä solistikvartettia. Kansojen yhteenliittymisestä lauloi eri kansallisuuksia edustava monikansallinen kvartetti. Puolalainen soprano Ivona Sobotka, ranskalainen mezzosoprano Virginie Vierez, suomalainen tenori Tuomas Katajala ja australialais-yhdysvaltalainen basso Joshua Bloom. Oodi ilollehan on Euroopan unionin tunnushymni, mutta EU ei nyt ihan riittänyt tämän solistikvartetin kokoon saamiseen. Sieltä Nikolas Kolon nostaa myös yksittäisiä soittajia orkesterista. En nyt nähnyt, nyökkäsiköhän erityisesti patarumpujen soittaja Kazutaka Moritalle, jolla varsinkin Sinfonias kertossa oli aikamoinen tekeminen. Josef Hars käyrätorvineen sieltä nyt ainakin nostettiin. Samoin lyömäsoittimia tässä teoksessa on enemmän lyömäsoittimia kuin 1820-luvun teoksessa yleensä on. Muutoinhan orkesteri tietysti ei ole nykynäkökulmasta niin valtava kuin vaikkapa Mahlerin 8. sinfoniassa, joka HKO muuten tällä viikolla myöhemmin esittää. Solisteista Tuomas Katajalla oli mukana 10 vuotta sitten, kun RSO esitti Hannu Linnun johdolla tämän samaisen 9. sinfonian. Sen jälkeen sen on johtanut täällä myös Roger Norrington RSO:n Beethoven-festivaaleilla vuonna 2018. HKO on enemmänkin kunnostautunut tämän teoksen esittämisessä. Beethoven 9. sinfonia kuuluu heidän perinteisiinsä esittää säännöllisesti. Sinfonia kantaesitettiin Viinissä toukokuun 7.1824. Aika ja paikka varmistuivat vasta viime tingassa, ja vaikka Beethoven oli harjoittanut solisteja jo viikkoja, koko valtava esittäjistö kokoontui harjoittelemaan vain pari kertaa. Varsinaisia ammattiorkestereita Viinissä ei ollut, joten soittajat oli haalittu häthätää kokoon ja joukossa oli paljon amatöörejä. Kun vielä lisää sen, että sen aikaisille soittajille suunnattoman vaikea teos oli kirjoitettu puhtaaksi kiireessä ja hutiloiden, on ihme, että esitys teki sellaisen vaikutuksen kuin teki. 9. sinfonian syntyaikaan Beethoven oli menettänyt kuulonsa käytännöllisesti katsoen täysin. Hänen kuuroutensa syy oli luultavasti perinnöllinen rappeumasairaus, joka nykyaikana pystyttäisiin parantamaan. On suorastaan liikuttava huomata, että hän ensimmäisenä säveltäjänä aloittaa sinfonian täydellisestä hiljaisuudesta ja että hän kuulonsa ja terveytensä menettäneenäkin jaksaa finaalissa ylistää ihmiskunnan veljeyttä. Nikolas Kolon otti nyt tuohon lavalle vielä kuoron valmentaneen Mateus Visdallakin. Ja konserttimestarina tänä iltana sovitti konserttimestarin saappaita kokeilut Otto Antikainen, nuori viulisti, joka on soittanut tämän samaisen orkesterin solistinakin.